Oi, katsojat, nyt on herkkua perkulle sentään, nimittäin Flash Gordonin studiokanalin 40-vuotis Ultra HD 4K-juhlajulkaisu, 5 diskin julkaisu. Tää on loppuun myyty levy, mutta onnekseni löysin sen täältä Tampereelta 5 tähden leffadivarista. Se ei kyllä halvaksi tullut, mutta ei se mitään. Tää on upea boksi ja nyt mä sen teille kulkaas unboxaan. Ja sitten puhutaan vähän myös tästä 4K-kuvan laadusta sitten videon loppuun. Stay tuned! Sitten vaan boksia auki siellä. Varovasti, ettei tule naarmuja. Noin. Otetaan tää kortsu pois siitä päältä sitten jo. Noin. Oi. Eli boksi on mukavaa tämmöstä kovaa muovia. Mä tykkään näistä. Tää on hyvää jämerää tekoa. Jämerää tekoa. Ja täällä näköjään, boksissa lukee näköjään nää takakannen tiedot, eli juonikuvausta, ja sitten on sisältöä. Wow. Täällä on tavaraa enemmän kuin kirpputorilla. Oi että, kaikkea hienoa. Katsotaan ensin nämä diskit sitten läpi, mitä meillä on tässä. Eli tässä arvatenkin ensimmäinen diski on sitten se on 4K Ultra HD levy tässä. Mä en tiedä minkä takia tässä on ABC nämä koodausmerkit, koska niitähän ei tuossa Ultra HD:lla käytetä, en tiedä. Ja sitten täällä taustalla mingin virnuilevö asshole naamari siellä. Ja sitten meillä on toinen levy feature, tää on sitten Blu-ray-diski ja siinä meillä on Flash Gordon ja Sam Jones virnistelee siellä. Ja kolmannella levyllä, kuten aikaisemmin sanottu, meillä on special feature. Tässä on, en tiedä vielä mitä, mutta niin, katsotaan niitä kohta. Ja tässä on tää, mikäs äijä tää nyt olikaan, mä en muista sitä nimeä. Ai että, onks tässä levy irti sitten, mikäs meillä on sitten on tää, oliks tää lehtinainen, mikä sen nimi nyt olikaan, helvetti mä en muista, mutta anyway, se on tässä 5. levy ja tämähän on Life After Flash, elikäs tää Sam Jonesin dokumentti. Kaikissa on oikein laadukasta työtä, on tää kyllä boksi. Hienon näköinen kollaasi on tämä ilman näitä levyjäkin. Ja sitten meillä on tietysti Queenin soundtrack, Flash Gordon. Aivan mahtava. Flash! Mitäs meillä täällä selkämyksessä on? Tässä on hienoja illustraatioita elokuvasta. Space Rocket Shipia ja tässä on tää. Hienoa kuvaa. Tää on visuaalisesti tosi huikea leffa tämä Flash Gordon. Siksi tää olen innolla odottanut, että pääsen näkemään sen 4K:na. Täällä sisällä oli sitten täällä oli juliste. Todellakin. Ja tää on tämmönen oikein vanhanainen tämmönen horisontaalinen juliste sitten, eikä semmonen mitä yleensä. Onpa upea kerrassaan. Se on niin wide, että se ei mahdu edes tähän mun videoruutuun. Ja toisella puolella toinen variaatio siitä. Aivan mahtava. Harmi, että nämä on tämmöisessä Collector's Editionissa sisällä, koska ei näitä voi seinälle pistää tai mihinkään muualle, koska se menee huonoon kuntoon ja sitten, niin kun, sitten se, ei ole, se alentaa sitten tämän keräilyarvo. Siinä on julista. Sitten meillä on tässä Comic Strip Booklet. Original Comic Book Strip Extract by Alex Raymond vuodelta 34. Okei, mä en oo ikinä lukenut Flash Gordon sariksia, mutta tässä sitten on sitten pieni maistiainen niistäkin sitten, joo. Noin. Tässä on meillä tämmösiä alkuperäisiä julisteita. Näitä on, onks neljä kappaletta? Joo, se on sama kuin toi juliste. Sitten meillä oli tässä tämmönen toisenlainen juliste ja sitten on tämmöset, onko nämä alkuperäisiä konsepteja, sitten tämä ja tämä, mikä fläskänä, Guy Leclerc, onko tämä sitten niinku ranskalainen, joo, ne oli semmosia. Sitten tässä on tämmöinen paitamerkki, tämä voi omella sitten johonkin vaikkapa pukuun,
tai johonkin sitten. Sä oot varmasti bileiden kovin jätkä toi päälle. Sitten meillä on tässä Queen Official Online Store. Sieltä näköjään saa ostettua tätä soundtrackia sitten. Täällä on joku koodi sitä varten, että voi ostaa ton vinyylin. Joo. No, se on mainos. Ja sitten meillä on tässä tämmönen Collector's Edition Booklet. Ja sitten meillä on Official Story of the Film. No niin. Exclusive Collectible Titan Minibook. Täällä on sitten niin kuin enemmän tästä elokuvan tekemisestä. Sitten on varmaan kaiken näköistä informationia. Näyttäisi olevan aika kuvapainotteinen tämä kuvakirja sitten jo. Mikäs tämä Collector's Edition Booklet sitten? Mitäs täällä on? Sitten katsotaan täällä. Ensinnäkin näyttelijät näkyy oleva. Sitten täällä on näitä sitten näitä enemmänkin informationia sitten niin kuin elokuvan tekemisestä. Storyboardsia ja lisää informationia. Varmaan on haastatteluakin tässä. Wilmi Flaskordonista, joo. New Restoration. Tää on mulle aina kiinnostavin tää restauraatiosta, kun kerrotaan, että miten ne on sitten saanut kaikki niin kuin parhaat kaikki parhaat elementit sitten niin kuin, puristettua filmikeloista irti. No niin, päivä on siis vaihtunut, kuten huomaatte, vaatteista ja ehkäpä lavastuksesta. Ja nyt on katsottu Flash Gordon ja kaikki nämä ekstrat, ja nyt pystyn antamaan teille kunnollisen arvion tästä elokuvasta. Eli Flash Gordon valmistui vuonna 1980. Se oli ollut pitkään tuotantohelvetissä, NS-tuotantohelvetissä. Sen teko aloitettiin välittömästi, kun alkoi tietoja riputtelemaan tuosta Star Warsin menestyksestä, ja tuliko Star Wars sitten 77? Ja joka studio sitten miettii, että okei, mitä meillä on. Ja ironista tässä oikeastaan on se, että siis George Lucashan alun perin halusi tehdä Flash Gordon -elokuva, mutta hänellä ei ollut varaa ostaa sitä lisenssiä siihen sitten, joten hän keksi oman avaruusseikkailuoopperansa sitten josta tuli sitten tämä Star Wars. No mutta Dino De Laurentiis, hänellä ei ollut lompakko tyhjänä. Hän sai ostettua kyllä niin kuin Flash Gordonin oikeudet sitten plakkariinsa ja aloitti työstämään sitten tätä elokuvaa. Alun perin tätä työsti pitkään semmoinen ohjaaja kuin Nicholas Roeg, eli mikä tunnetaan pienempiä elokuvien tuottaja, tai siis ohjaajana, se oli tehnyt semmoisenkin kuin se Venetsia-filmi, se missä näyttelee toi Donald Sutherland, Don't Look Now. Niin, no, Never Look Down. Nicholas Roeg oli tehnyt Don't Look Now-elokuvan ja oli sitten pestattu tekemään tätä. Ja ne alkoi tuottaa sitä elokuvaa ja sitten kaikkea. Teki lavasteita pitkälti ja hiero tarinaa tälläin. Mutta se oli aivan erinäinen elokuva. Ja lopulta sitten Dino De Laurentiis pisti niin kuin pelin poikki, että hetkinen. Että niin kuin, nyt meidän pitää miettiä, että mihin suuntaan tämä elokuva on menossa. Sillä Dino De Laurentiis nimenomaan halusi hauskan värikkään avaruusseikkailun, mutta Nicholas Roeg oli vetävässä sitä semmoiseen suuntaan, tämmöisen vähän niin kuin dystooppisen science fiction, tämmöisen yhteiskuntakriittiseen suuntaan sitten. Ja Dino De Laurentiis oli sitä mieltä, että ei vittu, mä otan Star Wars eikä mitään tämmöistä. Mutta nyt on tietysti ehkä helppo niin kuin kritisoida tätä niin kuin suuntaa, mikä niillä alussa oli, koska niin kuin, siis ei ollut vielä tämmöistä käsitettä siihen aikaan, kun tämmöinen seikkailu blockbuster elokuva, että olette kiinnittänyt huomioon, niin 70-luvulla oli paljon tämmöisiä dystoppisia, isonkin budjetin science fiction -elokuvia, kuten Soylent Green tai Omega Man tai Silent Running, että tää oli niin kuin se ajan teema, semmoinen pessimismi, dystopia, semmoinen, että mutta niin kuin tämä poikkeustiestys oli sitten tämmöinen George Lucasin tämä Star Wars-tyyppinen seikkailuelokuva. Ja semmoisen Dino halusi, ei niin kuin yhteiskuntakritiikkiä. Jotenka Nicholas Roeg ja Dinon tiet sitten erganivat. No sitten siihen tuli tilalle Mike Hodges, mies, joka oli ohjannut muun muassa Get Carter-elokuvan ja Pulp-elokuvan pääosissaan Michael Caine. Niin hän tuli sitten siihen puikkoin, vaikka hän ei ikinä niin kuin ymmärtänyt, että miksi Dino haluaa minut tähän, koska niin kuin hän on ihan vääränlainen ohjaaja. Hän haluaa tehdä pieniä niin kuin merkityksellisiä elokuvia, eikä tämmöisiä niin kuin ison budjetin seikkailuelokuvia. No, Dino De Laurentiis kuulemma siihen oli vaan sanonut, että I like your face! Sen takia se sai sen pestin siihen.
Okei, no elokuva sitten alkaa. Tässä on Flash Gordon ja näyttelee tää, tietysti tämä Sam J. Jones näyttelee ensimmäisen roolissa. Että Sam J. Jones oli atleettinen, komea nuori poika ja pääsi sitten satojen joukosta näyttämään Flash Gordonia. Eli Flash Gordon lentää lentokoneella, kun ilkeä keisari Ming, jota näyttelee Max von Sydow, on saapunut maan tänne etäisyydelle ja haluaa tuhota maan pikkuhiljaa. Ja hän lähettää hot hail, eli kuumaa raetta sitten ihmisten päälle, ja se aiheuttaa Flash Gordonin lentokoneen haaksi rikkoutumisen. Ja tässä samassa lentokoneessa on sitten Melody Anderson, eli Dale. Ja he sitten niin kuin heti rakastuvat toisiinsa seikkailun tuoksinassa. Ja sitten kun he ovat crashanneet, niin he menevät vahingossa tämmöisen Dr. Charkovin laboratorioon. Ja Charkov on rakentanut semmoisen avaruusraketin, jolla he lentävät sitten avaruuteen hieman vastahakoisesti, mutta Charkov pakottaa heidät. Ja sitten he lentävät sitten suoraan aikavarpin sisälle ja sieltä he pääsevät sitten Mingin galaksiin. Kuulostaako uskomattomalta? No sitä se todellakin on. Tämä on siis seikkailuelokuva ja se ei ota itteensä kauhean tosissaan. Tässä on hieno castingi, tosiaan Max von Sydow, sitten on Timothy Dalton näyttelee ja sitten toi Brian Blessed näyttelee sitten näitä toisia henkilöitä. Tää on hyvin värikäs elokuva. Tässä on värikkäitä tapahtumia ja lavasteet on todella värikkäitä, hienosti ohjattu ja kuulon mukaan tosi paljon improvisoitu, siis siinä kun Mike Hodges sitten mietti, että ei vitsi, että mitään tästä elokuvasta sitten oikein tulee, että, mutta niin se oli vaan, että okei, antaa mennä, pidetään hauskaa. No, kun Flash Gordon joutuu sitten tietysti Mingin vangiksi, niin sitten niin hän pakenee ja tapaa siellä sitten nämä lintumiehet, joita johtaa Brian Blessed, ja sitten on tämä metsämiehet, joita johtaa Timothy Dalton. Sitten, ja yhteistuumin he sitten konfliktien selvittämisen jälkeen sitten päättävät lyödä hynttyyt yhteen ja hyökätä sitten keisari Mingin tuonne palatsiin, ja sitten alkaa mahtavat räiskimissessiot, kyllä kyllä. Musiikista tässä vastaan Queenia. Oikeastaan mun on vaikea kuvitella Flash Gordon elokuvaa ilman Queenin legendaarista theme-musiikkia kyllä. Mutta Queen julkaisi sitten myös älppärilevyn tämän elokuvan tiimoilta ja sehän oli tässä ekstrassa, kun tuossa unboxasin. Ja nyt sä niin kun saatat ehkä miettiä, että onks tää joku mun suosikkielokuva, koska niin kun, jos seuraat myös Videotalk-kanavaa, mä oon tehnyt sinne peräti 2 videoa tästä samasta aiheesta. Ja niin kuin sitä voisi kuvitella, että niin kuin, okei, nyt tulee vielä Video Spaceinkin 4K-arvostelu, niin ei oikeastaan, siis tää on täysin sattumaa. Mutta siis mä tykkään tästä, tää on värikäs, vauhdikas, hauska elokuva, eikä ota itteensä kauhean vakavasti. Kieli poskella, mutta ei kuitenkaan mikään komedia silti, että tässä on niin kuin esimerkiksi Timothy Dalton vetää todella vakava rooli, ja mä tykkään sitä, se vetää niin kuin ihan niin kuin naama, täysin vakavana ja niin kuin vittu, se on niin kuin, että nyt ollaan tosissaan, nyt ollaan spaceissa, nyt ollaan todellakin tosi kyseessä. Tämä on vähän niin kuin, ehkä siinä mielessä vähän niin kuin Barbarellan jäljissä, ja sitten tässä on myös vähän niin kuin Batman TV-sarjasta, siis 60-luvun Batman. Ehkä enemmän niin kuin mä tarkoitan sitä sillä tyyliä, että 60-luvun Batman, koska tämä on niin värikäs, tämä on ainutlaatuisen värikäs elokuva, siis nämä lavasteet. Nämä siis Dino De Laurentiksen luottomiehen eli Danilo Donatin lavasteet niin kuin on huikeata katsottavaa vielä tänäkin päivä. Niin kuin ne on viimeisen päälle suunniteltu, että tämä elokuva todellakin kylpee väreissä. No mikä tulee erikoistehosteisiin, niin se on ehkä vähän ontuvaa tässä, että he ovat nähneet Star Warsi, ja halusivat tehdä kans hienoja, siistejä erikoistehosteita, mutta täytyy kyllä sanoa, että nämä ei ole läheskään niin hyviä erikoistehosteita, mitä Star Warsissa oli. Mutta olkoon sitten niin, että tätä ei ole sellainen niin digitaalisesti restauroitu, niin kuin Star Warsissa on monta kertaa. Eli he ovat jälkeenpäin Star Warsissa niin kuin siistinyt niitä efektejä, mikä sen ajan tekniikan puitteissa oli tehty. Eli, mutta niin kuin, tätä ei ymmärtääkseni ole mitenkään kyllä kuitenkaan remasteroitu, eli siis siinä huomaa niitä, tiedätkö, green screenin, blue screenin, niitä rajoja huomaa selvästi. Ja jokut niin kuin näistä efekti, mikä on overlaid, imposed-efektejä, niin siis jokut hahmot jopa siinä etualalla niin kuin näkyy läpi. Ja tämä on varsinkin tässä 4K-versiossa niin kuin todella selvästi nähtävissä tämä, niin kuin tämä efektien se tekniikka ja sen puutteet kyllä. Efektit on vähän kyllä aikaansa eläneitä.
Mutta niin kuin tietysti haluaisinko mä, että tämä remasteraisi, niin no en oikeastaan, että niin kuin antaa sen olla. Se oli sen näköinen elokuvateatterissa, joten antaa sen olla vieläkin sen näköisenä sitten. Ja tästä tuli mieleen siis siitä, että okei, tämä elokuva on kauhean värikäs ja hauska. Niin kuin itse Sam Jones, mikä esittää Flash Gordon, ja mä oon aina pitänyt sitä, että se on niin kuin ehkä elokuva heikon lenki. Kun se on niin viaton poikainen, niin kuin, siis se on niin kuin tosi reilu ja tosi sankari niin kuin tällä. Ja ehkä niin kuin hahmona sillä on aika tylsä, mutta kuitenkin, kun nyt varsinkin kun tämä on vähän ajatus on hautunut mun mielessä tässä, mä oon kuunnellut näitä kommenttiraitoja ja katsellut ekstra, niin sitä ne on hakenutkin sieltä. Flash Gordon on älyttömän puhtonen äijä ja niin kuin Queen laulaa sitten, pure in heart, niin kuin, tämä mies on pure in heart, joten vaikka se ei, niin, se ei tee niin kiinnostavaa hahmoa, mutta niin kuin kuitenkin se tekee siis niin kuin ehkä uniikin lähestymistavan, että tämä ei ole todellakaan mikään Dark Knight synkistelijä tai mikään muukaan tämmöinen kyyninen, viimeinen partiopoika ammuskelija, vaan tämä on niin kuin todellakin niin kuin partiopoika avaruudessa tämä mies. Miltä se näyttää? No Vilho kertoo. Tämä näyttää niin kuin sanottu niin kuin äärimmäisen värikkäältä. Siis siinä niin kuin, siis se, että niin kuin, tietysti voisitte kuvitella, että niin kuin, siitäkin mitä mä sanoin, että tämä on mun suosikkifilmi. Tässä on suomalainen DVD löytyy. Sitten tässä on usalainen Blu-ray löytyy. Ja sitten täällä oli vielä tämä Blix Gordon suomalainen VHS-kasetti, että niin kuin, onko Ville kuitenkin salainen Flash Gordon-fani? Edelleen väitän, että en ole, mutta niin kuin, ajatelkaa mitä tykkäät. Mutta tämä nyt sanomattakin on selvää, että tämä julkaisu on näistä kevyesti komeimman näköinen, kevyesti upeimman näköinen kyllä. Ja niin kuin sanoin, tämä on vitun värikäs elokuva, joten niin kuin tämä HDR todellakin niin kuin, se tuo niin kuin nämä kaikki niin kuin värit vielä enemmän esiin, koska HDR:hän se lisää kontrastia siinä, ja tämä on just semmoinen elokuva, mikä hyötyy siitä. Kuvassa on paljon ekstra tarkkuutta, ja sen huomaa niin kuin monessakin kohtaa, että niin kuin siellä oikein näkyy, tiedätkö, kankaan niitä pieniä säikeitä. Mutta niin kuin sanoin, että se pienenä miinuksena tässä on toi, niin kuin se, että niin kuin se kyllä tuo myös niitä erikoistehosteiden puutteita niin kuin, silviin pistämästi kyllä niin kuin näkyville sieltä eri tavalla kuin vaikka esimerkiksi no VHS-versio, no se nyt ei ole mitään väliä, mutta esimerkiksi DVD:ssä niin kuin niitä ei ole sillä kauhean selvästi nähtävissä. Kyllä varmaan Blu-rayssa on, mutta anyway. Eli 4K:na julkaisuna niin kuin on erittäin hyvä tämä Studio-kanal restauraatio, ja siis se on nimenomaan Studio-kanalin tekemä, ja mun ymmärtänyt Arrow-video tuolla USA:ssa lisensoi täsmälleen saman restauraation omalle julkaisulleen sitten. Että niin kun, tää on varmaankin, no ei never say never, mutta varmasti pitkään kyllä niin kun semmonen parhaimman näköisellä kuvalla, mitä tätä elokuvaa tullaan ikinä näkemään sitten. Kommenttiraitojen lisäksi tässä niin kun itse leffalla oli kaksi ääniraitaa. Alkuperäinen stereo ja sitten niin kun 5.1 ääniraita, ja se oli oletuksena se stereo ääniraita. Ja mä en muistanut sitä katsoa, että mikä ääniraita oli, joten mä katsoin tämän stereona. Mä en osaa nyt sanoa, miltä se kuulostaa sitten niin kun surround äänenä sitten valitettavasti. Mutta mä luulen, että se on ihan täsmälleen sama tämä surround track, mikä on ollut tässä. Joo, täällä on tässä Blu-rayla on sitten English DTS 5.1 Master Audio, niin todennäköisesti se on sama ääniraita. En usko, että Studio Kanal on uudelleen miksannut sitä. No ekstrojahan tässä nyt on sikana. Tässä on kaksi levyä ekstroja. Eli siis tässä on se ensimmäinen levy on 4K-levy, toinen levy on Blu-ray-levy. En tarkastanut, mä oletan, että Blu-ray-levyssä on täsmälleen sama sisältö sitten. Eli meillä on siinä ensimmäisen levyllä on uusi dokumentti, Lost in Space, Nicholas Roy Flash Gordon dokumentti. Ja sitten on oli se toinen dokumentti, Behind the Scenes of Flash Gordon. Sitten on Storyboard Gallery, ja sitten kaksi kommenttiraitaa on Brian Blessedin kommenttiraita ja sitten Mike Hodgesin ohjaajan kommenttiraita. Kuuntelin melkein kummatkin. Mike Hodgesilla, hänellä on asiallista asiaa siinä kyllä elokuvan teosta. Ja Brian Blessedin se oikeastaan keskittyy niin kuin ihailevat. It's marvelous. Take a look at this scene. Marvelous, marvelous. Niin kuin se Brian Blessed näyttelee sitä Vultania, sitä kotka-äijää. Niin se on muutenkin hauskan tuntunut äijä, mikä on näissä ekstrolla kyllä.
Ja tää justiin, mistä mä tiesin, että tää oli Nicolas Roegin, ensin piti ohjata sen, niin oli just tää Nicolas Roeg-dokumentti tässä ekalla levyllä sitten. Ja Behind the Scenes of Flash Gordonin, muistaakseni oli semmonen siihen aikaan tehty puffi-dokumentti, sellaisenaan siinä ei ole kauheasti ehkä arvoa. Mutta kun katselet näitä, niin, niin suosittelen, että ensimmäisenä katsot tämän sitten tämän Disc 4:lla Life After Flash Feature Length Documentary. Se on siis 90-minuuttinen dokumenttifilmi, joka keskittyy tähän Sam Jonesiin, että mitä se teki sen jälkeen. Ja sitten niin kun oikeastaan se keskittyy myös paljon muihinkin näihin tekijöihin. Että mä olin ensin vähän sieltä, jaa, no, mitenköhän tästä Sam Jonesista saanut näin paljon asiaa, mutta kyllä sitä saa. Ja kun siinä muutenkin kerrotaan elokuvan tekemistä, niin kun oikein hyvä dokumentti. Siis mä yllätyin, tää oli tosi dramaattinen, sympaattinen ja siis semmoinen hyvän mielen dokumentti tämä Sam Jones. Ja se kannattaa ehdottomasti näistä extraista katsoa ensin ja sitten vasta hypätä tänne kakkoslevylle, missä on niin kuin, varmaan niin kuin, aika pitkälti koostettu tästä dokumentista ylijääneistä haastatteluista. On koottu sitten erikseen näiden näyttelijöiden haastatteluja sitten, että niin kuin, monta tuntia, niin kuin, varmaan yhteensä joku 3 tuntia on tässä näitä extroja sitten diskillä 4 ja 5 sitten. Ja sitten tietysti diskillä 5 meillä on Queenin soundtrack, ja sen mä kuuntelin, ja no, se on ehkä vähän silleen se biisi, vaikka se on ikoninen biisi, sen Flash, niin se on ehkä vähän semmoinen biisi, mikä ehkä tarvii siihen kylkeen kyllä sen kuvallisen materiaalin, koska vaikea, mun mielestä ne kulkee vähän niin kuin käsi kädessä tää ja sitten nää kuvallinen, visuaalinen anti, mitä tää elokuva tarjoaa. En mä tiedä, ehkä se saattaa vaan olla, että vuosikausia mä oon nähnyt tämän elokuvan sillä lailla. Ja siis oikeastaan mulla ei semmoista nostalgista sidettä tähän, vaikka mulla on monta julkaisua siitä eri formaateissa, ja tosiaan oon tehnyt ne pari videoa jo videotalkkiinkin, melkein muuten tilaan kanava, jos et ole vielä tilannut. Vaan mä muistaakseni olen ehkä ensimmäisen kerran nähnyt sen tuolta televisiosta joskus 90-luvulla, koska se nyt ikinä onkaan ollut siellä sitten, että televisio esityksenä ollut, tai sitten jopa Science Fiction kanavalta, mutta siis enkä niin kuin, pitänyt mitenkään kauhean erikoisena sitä. Siis tässä on paljon hyviä kohtauksia, mä tykkään kyllä sitä lopputaistelusta, se on oikein värikäs ja hulvaton, ja mä tykkään sitä Queenin musiikista, mikä pauhaa siinä, se rock'n'roll musiikki. Tää on muuten harvoja Science Fiction elokuvia, missä on tämmönen rock-musiikki, soundtrack. Ei mulla ainakaan äkkiä tule kauheasti mieleen. Ja sitten se on tosi hyvä kohtaus, se missä noi pistää kättä sinne puun onkaloitteen sisään. Se on jotenkin semmoinen creepy, että vittu en mä ainakaan pistää, niin kuin hirveitä siellä, kun se niin kuin saattaa napata niin kuin joku niin kuin kädestä niin kuin semmoinen monsteri, että riippuen mihin onkaloon sä pistät, niin en mä tommoseen pistäisi kättä, mutta niin kuin, se on se. Ja katsoin muuten Elonetistä, niin mä ymmärsin, että tämä on ollut aikanaan leikattu elokuvateatterissa. Sitä on ollut K12 ikärajalla. Ja sitten tämä Nordic Video on sitten tarkastettu ja se on ollut K16. Ja se luki lisämainintana, että leikkaamaton versio. Herra jästä, Flash Gordon K16, mutta kyllä siellä se on se K16 leima. Mutta mä oletan, että siis niin kuin elokuvateatterin versio on leikattu. Mä luulen, että mitä sitä olisi voinut leikata. Muutaman sekunnin, se on se yksi äijä, kun se puukotetaan, tai se muija, kun sitä ammutaan, sen niin kuin silmät ja kieli tulee ulos sillain nästin näköisesti. Se on saattanut ehkä olla leikattu, ja muutama puukotus ja semmoinen. Niin kuin, ja sitten se on ehkä vähän häijykohtaus, kun ne lopussa, niin se Timothy Dalton ottaa yhdeltä niiltä, tiedätkö, robottijäjiltä ottaa ne lasit päästä pois ja sitten se niin kuin näkyy sen kallon sisään, että niin kuin siellä on vaan johtaja. Niin se oli vähän semmoinen, voi säikähtää, tiedätkö, niin kuin pienempi. Kyllä, se on semmoinen filmi tämä. Oikein, siis niin kuin uskomattoman hieno paketti ja siis niin kuin ihan kaikin puolin kyllä tässä, että niin kuin, tämä on semmoinen niin kuin collector's item kyllä, niin kuin, mikä mielellään pistää hyllyyn sitten. Ja siitä mä tykkään. Tiedätkö, kun mä nyt ainakin toivoisin näin, että niin kuin 4K on semmoinen viimeinen formaatti, mitä enää kukaan tarvii, niin se on niin kuin hieno pistää hyllyyn sitten niin kuin semmoisia niin kuin hienona bokseina, koska mietin, kun siellä alkaa olemaan monta peräkkää, niin kuin jos tuolla näette, niin siellä on noita Candymania, Robocopia ja Videodromea. Sitten kun sulla alkaa olemaan niitä useita peräkkää, niin se on aika vaikuttava
kokoelma. Eli periaatteessa on otettu parhaat puolet uudesta formaatista. Meillä on 4K Ultra HD-kuva ja sitten meillä on niinku myös paketointi on yhtä massiivinen sitten, ellei massiivisempi kuin sitten tämmöisessä vanhanaikaisessa DVD-muodossa. VHS. Se mulla taitaa olla tässä kädessä kyllä. Yes, no niin, siinä se sitten on. Oi, oi, oi. Hei, kerro, mitä olit mieltä videosta. Kerro, haluatko sä, jos tulee spesiaalimpi paketti, niin kannattaako mun sillä lailla niin unboxata se sillä lailla, että mä näytän kaikki, mitä siellä sisällä on. Ja kerro, mitä mieltä sä oot Flash Gordonista ja mitä mieltä oot yleensä tämmöisistä hienoista isoista monsteripaketeista, kyllä. Minä kiitän, että jaksoit katsoa tänne asti, ja minä toivon, että tilaat kanavan, jos ei se ole vielä tilattu. Ja minä toivon, että painat peukkua ylöspäin, ja katsot myös sen liity kanavan jäseneksi napin siitä, niin kuin tilaa kanavan vierestä, koska täällä on tämmösiä special surprisejä niille, jotka liittyy kanavan jäseneksi, joten niin kuin tsekkaappa sekin joo. Oi, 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 oi. Yes, yes. First. Woo-hoo!